Joo, pienkoneella hoituu pensaistojen irrotukset piha-alueelta. Siirto tähän ja sitten vaan myynti nettiin, niin pääsette pensaistannakin eroon. Ei tarvitse kauaa nokkatutista, eli keskimäärin vuorokaudessa räpsähtää. Kun jätätte puskanne, niin varmaan joku tulee ja muutamalla eurolla hakeen pihastanne. Eli tätä on kestävä kehitys ja kierrätys Tampereenkin talousalueella. Että ei muuta kuin tilakkaa pienkone, hoitaa pensaistojen poistot, irrotukset ja maksu tietenkin käteisellä ja eräpäivällä heti, jos on yhteisöstä kysymys. Yksityisiltä käteisellä. Se on niinku mutkattomin tapa, aivan kuten tällä koneella. Pensaistojen poisto nokkaa ja ravistelu ja siirto tuohon kasaan. Meiltähän tämä käy, sanoi jo aikanaan Severi Suhonen ja venytteli hanuriansa, korjaan haitaria. Ja aivan kuten Severi Suhonen lauloi, että kaunis ilma, mutta kauniimpi oli ilma, vaikka kummin päin se meni, mutta näin nämä puskat tästä irtaantuu kohta kohdalta. Ja palvelumme on koko Pirkanmaan alueella, että tilatkaa ajoissa, kerta ruuhkahuippuja on satunnaisesti kesällä, niin ei välttämättä aina onnistu heti, vaan muutaman päivän viiveellä. Näissä merkeissä oikein kaunista kesänjatkoa heinäkuuta 2015.